Tässä videossa esitän, milloin kivihiilen ja maakaasun huipputuotanto ylitetään. Olen aikaisemmissa YouTube-videoissa esittänyt arvion tästä öljyn tuotannon huipun tulosta, ja se nyt on ohitettu jo 6,5 vuotta sitten, eli marraskuussa vuonna 2018. Ja kun katsoo kivihiiltä ensiksi, niin sitä huomataan, että sen laatu on hyvin erilainen riippuen missä se on sijainnut ja mikä sen ympäristö on ollut. Tässä tämä laatu katsotaan tämän kivihiilen lämpöarvon kautta. Ruskohiilellä se on noin suurin piirtein 10 megajoulia kilogrammaa kohti. Bitumiini ja subbitumiini se on niin 24 tai 17 ja antrasiitti on 30. Bitumiini ja subbitumiini on tärkeimmät lajit, koska niitä on paljon enemmän kuin mitään muuta. Ja voi ottaa niin kuin keskiarvoksi sanotaan 20 megajoulia kilogrammaa kohti. Tätä voi niin kuin, verrata öljyn, jonka laatu on 42 megajoulia kilogrammaa kohti, eli noin 2 kertaa suurempi. No, sitten katsoo, missä tätä kivihiiltä on, missä valtioissa, niin ensiksi kun tässä ensimmäisessä sarakkeessa on tämä varanto, ja tässä näkyy, että tässä on niin kuin, miljardi, tai 1 000 miljardia varantoja jäljellä maailmassa tämän vuoden tilastojen perusteella. Suurin osa, tai neljäsosa, on niitä USAssa. Sitten tulee tämä Venäjä, Kiina, Australia, Intia. Kaikissa on yli 100 miljardia tonnia. Ja sitten tulee nämä muut maat. No, sitten kun katsoo tätä tuotantolukua, tuotanto on Kiinassa 4700 miljoonaa tonnia jo nykyisin. Ja se on niin kuin 51% koko maailman tuotannossa. Tämä on hyvin, hyvin suuri määrä, mitä Kiina tuottaa. Intia tulee seuraavaksi, se on niin kuin 1 000 miljoonaa tonnia, eli 1 miljardi tonnia. Ja sitten tulee seuraavaksi Indonesia, USA ja Australia ja Venäjä ja Etelä-Afrikka ovat seuraavat. Kun katsotaan Indonesian tuotantoa, niin se suhde siihen varantoihin on aika suuri. Että se kysymys sitten on, että jos nämä varannot eivät ole suurempia kuin tämä, niin kuinka kauan tämä kestää? Mutta kuitenkin yleensä voi ajatella sitä, että nämä varannot ovat arvioitu liian suuriksi, koska aina kun on uudestaan arvioitu, niin ne ovat pienentyneet aika lailla. Ja mä en usko, että USA saa enää tätä 248 miljardia tonnia. No, kun katson tätä tuotantolukuja, mä sanoin tämän, että ja sitten seuraavassa sarakkeessa on sama. Toisessa se on painon mukaan ja seuraavassa se on energian mukaan. Jos kääntää tämä on tehnyt tämä Energiainstituutti Lontoossa ja se antaa tämä tuotannon luvut exajouleissa ja samoin kulutuksen voi nähdä myöskin exajoulissa, että ne voidaan verrata toisiinsa. No ennen kuin katsoo tätä kulutusta, niin jos nämä toinen ja kolmas sarake ne jaetaan toisellaan, niin saadaan tämä luku, mikä on laatu eri maista tulleet. Ja tämä on juuri se, mitä tämä Energy Institute on laatinut. Ja tästä näkee, että paras kivihiili tulee Kolumbiasta ja sitten Australiasta ja sitten Etelä-Afrikasta ja huonoin tulee Saksasta. Se on niin kuin ruskohiiltä ja sen laatu on aika heikkoa. Kun tarkastellaan näitä tuotto- ja kulutuslukemia, niin huomaa, että Kiinan tuotanto on 93 exajoulia ja kulutus on noin 92. Että siellä on 1 exajoulin ero. Mutta kuitenkin, jos me tarkastetaan sitten tuontia, ja nämä tuontiluvut ovat paljon tarkempia kuin tämä tuotantoluvut, koska ne tarkastetaan lähtösatamassa ja se tarkastetaan tulosatamassa, että niitä ei voi väärennellä millään lailla.
että ne ovat aika tarkkoja. Ja mitä on nähty nyt, että siis se tuonti Kiinaan on jo 10 exajoulia. Että nämä kolme lukua ovat niin kuin ristiriidassa toisiensa kanssa. Ja mikä se todellisuus on, minä luulen, että tämä Kiinan tuotanto osaksi on tuontia. Ja näin nämä on vääristelty nämä luvut. No Intian tuotanto on pienempi kuin tuonti, eli kulutus, eli sinne tulee jonkun verran kivihiiltä. Ja Indonesiassa tuotanto on suurempi kuin se kulutus. Tämä on mielenkiintoista, koska tämä kulutus on aika pientä ja varannot ovat aika pieniä. Ja Indonesian väkiluku on aika suuri. Se on niin kuin 200, on se 85 miljoonaa ihmistä, että se on niin kuin maailman neljäksi suurin valtio väkiluvultaan Intian ja Kiinan ja USAn jälkeen. Se on niin kuin sama luokkaa sitten kuin Pakistan ja Brasilia ja Nigeria väkiluvultaan. No sitten kuitenkin kulutus on hyvin pientä ja se kysymys on, että milloin se nousee juuri tämän väkiluvun kautta paljon suuremmaksi. Ja silloin kun se nousee, niin sen tietenkin vienti vähenee. USAn tuotanto ja kulutus on, mitä se näyttää tästä. Ja sitten Australian tuotanto on paljon suurempi kuin kulutus, koska Australiassa se väkiluku on aika pieni suhteessa näihin muihin maihin. Venäjällä se on niin kuin, näkyy, mitä tässä näkyy, ja sitten Etelä-Afrikassa samalla lailla. No Saksassa tuotanto on pudonnut tänne 1 exajouliin ja kulutus on vielä 2 exajoulia, että siinä on täällä alijäämää, että sinne tulee kivihiiltä tämän verran. Ja samoin Puolassa tämä tuotanto ja kulutus on melkein samoja. No niin, sitten kun katsoo tätä kuviota, missä tämä kivihiilen tuotanto on ollut vuodesta 1980 lähtien, tämä on 45 vuotta nyt, niin tästä näkyy tämän rajun nousun Kiinan suhteen. Ja tämä on juuri johtunut siitä, että tämä globalisaatio alkoi siinä 1990 mailla. Ja Kiinassa on tullut tällainen suuri kuluttaja joka suhteen ja myöskin siellä on niin kuin tuotantoa joka lajissa, tavaroissa ja myöskin tässä energiassa on nousseet. USAn tuotanto, kun katsoo tätä leveyttä, tätä raidan leveyttä, siinä näkyy, että se on pudonnut, vähentynyt aika lailla. Sen sijaan Intiassa se on noussut, Australiassa on noussut ja sitten Venäjällä se on melkein ollut samassa kautta aikojen. No Indonesia tästä näkee, että Indonesian tuotanto alkoi vaan niin kuin kasvamaan 1990-luvun alussa. Ja se on niin kuin kasvanut aika suureksi nyt, että kuten sanoin, että se on niin kuin suurin vientimaa nykyisin koko Amerikassa, maailmassa. Sitten tulee tämä Etelä-Afrikka, Puola, Saksa ja Kolumbia. Kolumbia on hyvin pieni siellä pohjalla. Ja tästä näkee, kuinka Saksan ja sekä Puolan tuotanto on laskenut kautta aikojen. No, jos katsoo näitä bitumista kivihiilen ja subbitumisen kivihiilen tuotantoa, ensin pitää huomata että tämä pystyakselin skaala, että se on niin kuin bitumisen kohdalla, se on noussut tuonne 5,5 miljardiin vuosituotantoon, ja suurin osa tästä on Kiinasta. Mutta kun katsotaan oikeaa laitaa, niin siinä ei näy Kiinan tuloksia ollenkaan. Se johtuu siitä, että Kiina ei erottele subbituminista ja bituminista toisistaan. Ja kuitenkin sitten myöskin katsoo tätä subbitumisen skaalaa, niin se on, tuotanto nousee jonnekin 2,2 miljardin tonniin. Ja se on paljon pienempi kuin tämä bitumisen kivihiilen louhiminen. Ja sitten on mielenkiintoista katsoa myöskin tätä subbituminista, että se on suuri, on Indonesiassa ja sitten Intiassa ja mikä sitä seuraavan? No Intiassa ne on kaksi suurinta, että se on juuri tämä
Intia ja Indonesia, jossa ne on aika suuria. Että niiden tämä kivihiilen laatu ei ole kovin hyvä näissä kahdessa suuressa tuotantomaissa. Jos katsoo tätä antrasiitin tuotantoa, tässä taas tämä pystysuora akseli näyttää, että se menee vain niin kuin 0,7 miljardia tonnia, ja sitten ruskohiilen tuotanto pysyy jossakin vain 1,2 tuntumilla. Ja tästä myöskin näkee tämä ruskohiilin osa, että se on niin kuin Saksassa ollut paljon suurta ja se tuotanto on laskenut, ja samaten Indonesiassa se ruskohiilin tuotanto on kasvanut kautta aikojen. Antrasiitin tuotanto ei ole koskaan ollut kovin suurta, ja tästä näkee sen osa, että se määrä on aika vähän. No joo, jos katsotaan niin kuin eri maiden tuotantokäyriä, niin tässä on ensimmäinen tulee tämä USA, ja tästä näkee ensisikin, että se voi jakaa USAn tuotantoon kahteen eri alueeseen, itään ja länteen. Se raja on tämä Mississippi joen varsi, ja idässä on nämä Appalachian vuoristot, jotka on hyvin vanhoja vuoria, ja ne ovat niin kuin muuttuneet tämmöisenä geologisena aikana monta kertaa, ja ne on niin kuin laksuttuneet sillä lailla, että siellä on semmoisia saumoja tai kivihiilisuonia, jotka ovat aika ohuita ja sitten hyvin jyrkässä asennossa vaakasuoraan kohti, että tämä vaikeuttaa niitä louhimista. Ja se tapa, millä se louhitaan, ne on tunnelikaivoksia ja niitä on niinku, vaikeampi louhia suuria määriä. Toki siellä myöskin tapahtuu sellaista, että joku vuoren tai mäen koko yläosa räjäytetään pois ja se pannaan jonnekin sinne vuoristopuroihin ja näin. Ja tällä lailla ne turmelovat sitä omaa maatansa. Lännen kivihiili tulee pääosassa täältä Wyomingin osavaltiosta. Siellä on paikka nimeltä Powder River Basin. Ja siellä on nämä saumat tai suonet kivihiilessä, ne voi olla niin kuin 500 metriä paksuja, kun ne idässä on näin metrin pakkuisia. Ja silloin ne käytetään erilaista menetelmää sen louhimisessa, ja se on todella suurta, ja nämä suuria koneita, jotka louhivat siellä, ja monta niin kuin monessa kerroksessa samaan aikaan eri puolilla sitä suurta aluetta, missä sitä on. No sitten seuraava juttu, mitä pitää huomata tästä, että tämä idän kivihiili on niin kuin ollut laskusuunnassa, ja myöskin lännen ja koko Amerikan kivihiili on laskemassa vuodesta 2008 lähtien. Tämä johtuu pääasiassa siitä, että Amerikka on päättänyt käyttää maakaasua polttoaineena näihin uusiin voimalaitoksiin, koska se on niin kuin ympäristöystävällisempi ratkaisu, koska maakaasussa on vähemmän hiiltä kuin kivihiilessä. Ja jos tämä lasku todellakin johtuu siitä, ja me luulen, että se on totta, niin tämä ei merkitse sitä, että USAn kivihiilituotanto tulee nyt laskemaan koko aika tästä lähtien. Eli silloin, kun tämä maakaasun tuotanto alkaa laskemaan, niin mä luulen, että se taas korvataan tällä kivihiilellä näistä polttoaineen näissä voimaloissa. Tässä mä oon yrittänyt käyttää tämmöistä laskutekniikkaa Amerikan suhteen. Tämä on se sama tekniikka, mitä olen käyttänyt aikaisemmin. Se perustuu tähän logistiikiseen yhtälöön. Ja tässä niin kuin viimeisen 20 vuoden aikana on laitettu tällainen pienin neliösumman korrelaatio, lineaarin korrelaatio, ja sen perusteella saa arvioida, mikä se lopullinen talteen otettava tuotanto tulee olemaan USAssa, ja se on noin 105 miljardia tonnia. Ja kun me näitte, että varannot ovat jo vielä 249 miljardia tonnia, niin tässä on, nämä luvut on aika lailla ristiriidassa toisiinsa. Ja kuten sanoin, mä luulen, että tämä tulee nousemaan tämä tuotanto, kun maakaasu tulee pulaan. Että tämä on niin kuin hyvin
mä yritän niin kuin varovasti sanoa tätä laskutekniikkaa, että mä en usko, että se pitää paikkaansa tulevaisuudessa. Joka tapauksessa tässä on niin kuin, piirretty tämä kivihiilen tuotantokäyrät ja sitten se parametrin avulla tehty käyrä, joka on tässä vihreällä oikealla, että mihinkä suuntaan se on menossa. Mutta mä luulen, kuten sanoin, että se alkaa nousemaan tästä kyllä vielä. No jos mennään Kiinan tuotantoon, se on hyvin vaikea mallittaa ollenkaan, koska se tuotantomäärät vaihtuu niin paljon vuosittain, että siitä ei saa kunnon laskentaa. Mutta kuitenkin, jos me yritetään niin kuin piirtää se data tänne ja sitten jonkunlainen käyrä tässä mallissa, niin tämä on se tulos. Ja tässä näkyy, että ne jo viimeisen 3 vuoden aikana se ylittää tämän laskumallin. Mutta tämä ei ole niin kuin se tärkein juttu. Se juttu, mikä on tärkeintä tässä huomata, että se tuonti, joka on tämä pieni käyrä täällä alhaalla, se on kasvanut niin paljon, että nykyisin Kiinan tuonti on 543 miljoonaa tonnia, ja se on suurempi kuin koko USAn tuotanto, joka oli 458 miljoonaa tonnia. Ja se on jo ylittänyt sekä Venäjän tuotannon ja myöskin lähellä Australian tuotantoa. Se kysymys sitten on, että kuinka kauan tämä pystyy jatkumaan, tämä suuri tuontimäärän lisäys tulevaisuudessa, ja mistä se saadaan. Ja no, vielä on mahdollisuus saada sitä sekä Australiasta että Venäjältä, mutta mä luulen, että Indonesia tuotanto tai vienti alkaa laskemaan aika nopeasti. No, tässä näkyy, että mistä tämä Kiinan kivihiili tulee, ja kuten näkyy, että se tulee pääasiassa Indonesiasta ja Venäjältä, ja sitten seuraava suuri maa on Mongolia. Tämän Mongolian osuus on noussut aika lailla, ja se on nyt niin kuin, neljänneksi suuri, vähän alle Australiaa, mikä on seuraavaksi suuri. Että nämä on ne 4 maata, mistä Kiinan kivihiili saadaan. No sitten seuraavassa kuvassa on tällainen kuorma-autokolonna, joka tulee täältä Mongoliasta niin kuin Kiinaan. Toivottavasti se on jossakin syystä pysähtynyt, koska tällainen junanmuotoinen kolonna ei varmastikaan ole joka päivä nähtävissä, mutta kuitenkin kyllä tämä alkaa näyttää aika epätoivolliselta, kun näin paljon pitää tuoda kivihiiltä kuorma-autoilla Kiinaan. No jos katsoo tätä maailmantuotantoa, siinä on samanlainen juttu tässä mallittamisessa, että koska Kiinan tuotanto on niin suuri, että jos siinä on epämääräisiä tuloksia, niin se heijastuu myöskin tähän maailmantuotantoon. Mä nyt olen kuitenkin piirtänyt tämmöisen käyrän, mikä mä oon saanut tällä mallilla, ja tämän mukaan se tuotanto on nyt ylitetty, ja tässä on niin kuin 2 viime vuoden aikana. Mutta tämä ei ole ainoastaan se perusta, miksi mä sanoin, että maailman tuotanto on ylitetty, huipputuotanto ylitetty, koska tässä on muita tutkijoita myöskin tullut samaan tulokseen. Jos katsoo muutamia maita vielä tässä, niin kuin tuossa Indonesian tuotanto ja vienti on näin suuria, ja sitten kulutus on noussut aika nopeasti viimeisen sanotaan 15 vuoden aikana. Ja kuten sanoin, se on suuri se väkiluku siellä, 285 miljoonaa ihmistä, ja mä luulen, että se kulutus vaan nousee tästä. Intia on samalla lailla, sen väkiluku on suurin maailmassa nykyisin, joku 1, olisiko se lähellä 1,5 miljardia tai 1,45 miljardia, ja kulutus on noussut ja tuotanto on noussut. Vienti on nyt negatiivinen, eli merkitsee se on tuontia, ja se on niin kuin tätä 5 exajoulin luokkaa, eli puolet siitä, mitä Kiinaan viedään. No sitten seuraavaksi tässä on
Puola ja Saksa. Ja tästä näkyy, että Puolan kulutus ja tuotanto ovat laskeneet kautta aikojen ja vienti on aikaisemmin sieltä vietiin Suomeenkin kivihiiltä, mutta vienti on nyt mennyt nollaan, joten kulutus ja tuotanto ovat yhtä suuria. Ja Saksassa kulutus on laskenut myöskin, ja samoin kuin tuotanto, ja siis tuonti on tämmöistä 1 exajoulin luokkaa nykyisin. No sitten seuraavaksi mä kerron näistä muista tutkimuksista, mitä on tapahtunut viimeisen 20 vuoden aikana. David Rutledge on tämä California Instituutin insinöörilaitosten dekaani nyt eläkkeelle. Hän kirjoitti vuonna 2011 julkaisun tänne kansainväliseen tietolehteen, siis kivihiilen geologiasta. Ja sen jälkeen hän on päivittänyt tämän saman tutkimuksen kirjaansa, joka ilmestyi vuonna 2019. Tämä kirja on oppikirja oppilaille, jotka ovat ottaneet hänen kurssinsa juuri tästä samasta asiasta. Ja tässä kirjassa hän sanoo, että maailman huipputuotanto tulee vuonna 2026. No sitten on tämä Steve Moore. Hän on väitellyt tohtoriksi täällä University of Newcastleissa, Australiassa. Se on siellä kivihiilialueella. Tämä Newcastle, siellä on suurin lähtösatama kivihiilelle. Ja hänen tutkimus on hyvin laaja. Hän on käynyt kaikki eri maailman osan kivihiilialueet läpi ja arvioinut, mikä niiden lämpöarvot ja näin, ja koonnut tämmöisen jutun ja niistä väitöskirjansa. Ja hän tuli siihen tulokseen vuonna 2010, että huipputuotanto saapuu vuonna 2021. Seuraava on tämä kahden kiinalaisen tiedemiesten tutkimus, ja he käyttävät vähän erilaista mallia. Vuonna 2007 julkaistu, ja he väittävät, että Kiinan huipputuotanto saapuu 2019. Jos nämä tuotantoluvut ovat väärää, mitä mä tässä näytin, ja ne ovat lisänneet tämän tuonnin osaksi siihen, niin tämä tutkimus näiltä kahdelta kiinalaiselta, Tao ja Li, niin voi olla aivan jämptisti, että se tapahtui vuonna 2019. No sitten tämä David Rutledge, hänen kirjassaan mainitsi tämän Elspeth Thompsonin kirjan tästä kiinalaisesta kivihiilituotannosta, sen ekonomista historiasta. Ja hän sanoo siitä, Elspeth Thompson, että näihin kiinalaisen tilastoihin ei voi luottaa. Ja mulla on kanssa tullut samaan käsitykseen, koska mä en pysty selittämään, mistä tämä ristiriita näissä tuloksissa johtuu. No sitten tässä on tämä Energy Watch Group, se on saksalainen ryhmä, joka vuonna 2006 raportoi, että huippu tulee vuonna 2025. Että näiden perusteella mä voisin sanoa, että ajattelen myöskin, että tätä huipputuotanto tulee niin kuin ensi vuonna, jos ei ole jo tapahtunut. No seuraavaksi puhutaan tästä maakaasusta. Maakaasuvarannot suurimmat ovat Venäjällä, Iranissa, Katarissa ja Turkmenistanissa. Ja sitten seuraavaksi tulee USA. Tämä USAn varantojen nousu tapahtui siitä syystä, että vuonna 2000 tämä American Petroleum Institute kirjoitti raportin, jossa ne varoittivat, että niin kuin USAn maakaasun tuotanto on laskusuunnassa, koska suurin osa siitä tuli täältä Meksikonlahdelta. Ja nyt seuraavat vuodet ovat näyttäneet, että todellakin se Meksikonlahden tuotanto on ollut laskussa siitä lähtien. Mutta kuitenkin tämä fräkkäystekniikka tähän liusikiviöljyyn
aloitettiin noin vuonna 2006. Ja siinä sen ohessa, kun sieltä tuotetaan öljyä, sieltä tuotetaan myöskin maakaasua. Ja sitten siellä on toinen alue Pennsylvaniassa nimeltä Marcellus Shale, jossa saadaan pääasiassa maakaasua. Tästä syystä Amerikan tuotanto on noussut hyvin suureksi. Se on melkein 2 kertaa suurempi kuin Venäjän ja kulutus on myöskin suuri, mutta vienti on suurempaa kuin missään muussa maassa. Nämä toiset suuret vientimaat ovat juuri Venäjä ja Katar, ja kaikki tietää, että Eurooppa on nauttinut tästä halvasta Venäjän maakaasusta. Turkmenistanissa on myöskin suuria varantoja, ja tuotanto on mikä se on siinä, ja kulutus on niin kuin puolet siitä, että puolet menee vientiin, ja suurin osa tästä menee Kiinaan juuri siitä syystä, että siellä on rakennettu tällainen maakaasuputki Kiinan länsirajalta koko läpi sen maan, ja se lähtee Turkmenista asti. Ja sitten kun katsoo tätä Kiinan tuontia, joka on 170 miljardia kuutiometriä, niin tästä voi huomata seuraavan, että Kiina on nykyisin suurin öljyn tuontimaa, suurin kivihiilen tuontimaa ja suurin maakaasun tuontimaa. Ja kaikki niin kuin tietää, mistä se johtuu, että se väkiluku on 1,4 miljardia ja sen teollisuus on kasvanut niin rajusti viimeisen 3 vuoden aikana, että siellä on paljon kysyntää näille fossiiliselle polttoaineelle ja energialle. Saudi-Arabia ja Emiriitit ovat siitä mielenkiintoisia, että niin siellä on rakennettu tämmöistä kemikaalista teollisuutta, ja tämä raskain osa tästä maakaasusta, joka on näitä pentaaneja ja propenia ja buteenia, niin ne siirretään tälle kemikaaliselle teollisuudelle, ja siitä tulee niin kuin plastiikkaa ja muuta semmoista. Pitää muistaa myöskin, että apulannan valmistus riippuu hyvin paljon maakaasusta. Että tällainen on tilanne näiden suhteen. Jos tarkastelee Pohjois-Amerikan maakaasun tuotantoa ja kulutusta, tästä näkee siis USAn, Kanadan ja Meksikon osat. Kanadalla punaisella sen alueen paksuus on pudonnut. Aikaisemmin siellä tuotettiin enemmän maakaasua ja se ylijäämä vietiin USAhan ennen kuin tämä fräkkäystekniikka tuli tänne USAta. Tästä näkee aika hyvin, että se on niin kuin pyöristynyt tämä USAn tuotanto noin vuonna 2000 vähän sen jälkeen, ja sitten se on noussut täältä jostakin vuodesta 2005 tai 2006, milloin se fräkkäystekniikka aloitettiin. Että nyt Kanada ei siis käyttää suurin osan maakaasua omiin tarkoitukseen. Ja sitten niin kuin Meksikon tuotanto on pudonnut ja se kulutus on noussut, ja se saa nyt USAlta maakaasua, joka viedään sinne. Ja jos katsoo tätä kuvaa täällä alhaalla vasemmalla, niin tässä näkyy, että se on ollut aika tasaisesti Pohjois-Amerikassa, mutta vaan noussut nyt juuri tämän fräkkäystekniikan avulla, ja sitten se viedään nyt nestemäisenä jopa Eurooppaan asti. Jos tarkastelee Etelä- ja Keski-Amerikkaa, niin sielläkin näkyy, että se on niin kuin ollut aika tasasta, että kulutus ja tuotanto ovat niin kuin yhtä suuria. Ja jos katsoo niitä määriä, niin tässä huomaa, että Etelä- ja Keski-Amerikan tuotanto on vain niin 13% siitä, mikä tulee Pohjois-Amerikasta. No, tässä on niin tärkeimmät maakaasun vientimaat. Venäjä on suurin, sitten tulee Katar ja sitten tulee Norja ja Australia. Ja hyvä on, että Norja pystyy tuottamaan niin paljon kuin se tekee, koska sehän tulee kaikki virtaa niin kuin Eurooppaan.
Ja sitten kun katsoo tästä ylöspäin, niin näkee tämän Algerian suurena vientimaana. Ja siellä on putkiverkosto, mikä menee Italiaan ja Espanjaan ja sieltä myöskin Ranskaan. Mutta kuitenkin, että suurin osa tästä tulee niin kuin Venäjältä Eurooppaan ja katsotaan tätä tuontimaita. Nämä maat nyt pitää laittaa aivan päinvastaiseen järjestykseen. Tämä oli niin kuin virhe multa. Mutta joka tapauksessa tästä näkyy, että Kiina on suurin tuontimaa ja se alkoi vasta juuri silloin noin 2006. Että se on noussut siellä aika nopeasti tänne huipulle. Ja sitten kun katsoo seuraavia, niin kuin Japani ja Etelä-Korea ovat tietenkin siinä mukana, koska ne ovat siellä on suuri väkiluku Japanissa, yli 120 miljoonaa, ja Koreassa ei niin kova suuri, mutta paljon, ja ne on hyvin teollistuneita maita, ja kysyntää on paljon. Ja sitten Intiassa myöskin tulee tätä maakaasua. Ja sitten tulee nämä muut maat, Saksa, Italia, Ranska ja Espanja, ja osa tästä tulee Algeriasta, mutta suurin osa on tullut niin kuin Venäjältä tämän Ukrainan läpi. No, jos yrittää mallittaa tätä maakaasua, tuotantoa, niin mä saan tämmöisen tuloksen, että se huippu tapahtuu vuonna noin 2045. Ja tämä malli perustuu nyt tämmöiseen juuri tähän pienimpään neliörisummaan, sen korrelaation, lineaarisen korrelaatioon, ja tämmöiset tulokset siitä tulee. Ja kyllä se näyttää menevän aika hyvin tätä viivaa pitkin alaspäin, että mä luulen, että se on aika luotettava tulos, mitä tällä mallilla saadaan. No, mä haluan puhua vähän tästä kuljetuksesta näiden erilaisten fossiilisten polttoaineiden suhteen, koska ensiksi voi sanoa sen, että öljynkuljetus kattaa koko maailman. Suurin osa siitä tapahtuu merien kautta, ja tässä luokiteltaan näitä aluksia, tankkareita sen perusteella, kuinka suuria ne ovat, että ne mahtuvat juuri tämän Panaman ja Suezin kanavan läpi. Ja sitten täällä alhaalla on näitä oikein suuria tankkareita, joilla viedään tätä öljyä täältä Persianlahdesta tuonne Kaukoitään ja Eurooppaan myöskin. Mutta toki on myöskin öljyputkia, ja esimerkiksi Kanadasta tulee putki Amerikkaan, ja nyt sieltä on tullut paljon öljyä USAhan, ja se on niin kuin raskasta öljyä, ja tämä fräkkäystekniikka sieltä Etelä-Teksasista tai Pohjois-Teksasista saadaan tätä hyvin kevyttä öljyä, ja ne niin kuin pitää sekoittaa yhteen, että saadaan sopivaa ää, raaka-ainetta näille jalostamille, öljyjalostamille. No, ja sitten myöskin on siis öljyputkia, joka tulee niinku täältä Kaspian meren tienolta, Kazakstanista ja Azerbaidžanista niinku Eurooppaan asti. Mutta että tämä on niinku maailman maailmanlaajuista kauppaa käydään öljyllä. Maakaasun kuljetus sen omaan on keskittynyt näihin suurille mantereille, kuten Pohjois-Amerikkaan ja sitten niin kuin Euraasiaan, eli Venäjään ja Eurooppaan yhdessä. Näille on rakennettu laajat tämmöiset maakaasuputkiverkostot, ja aikaisemmin ei ollut kovin paljon vietty maakaasua nestemäisenä meritse. Mantereilla, kuten Etelä-Amerikassa ja Afrikassa, ei ole laajaa maakaasuputkiverkostoa, ja mä oon jo maininnut paljon, kun Etelä-Amerikassa sitä käytetään. Jos katsoo tätä kokonaistuotantoa maakaasun suhteen, niin siitä näkee, että noin 76% siitä on kotimaisiin tarpeisiin. Ja maailmankauppaa käydään vain niin 13,5% putkiston osa, ja sitten 10,4% on nestemäisenä.
Että tämä nestemäinen osuus on nyt noussut aika lailla juuri siitä syystä. Ukrainan sota on yksi niistä syistä, ja mä tiedän, että niin kuin, pari Euroopan maata, Saksa, Italia, ne ovat niin kuin sopineet Katarin kanssa sopimuksista, että ne saa sieltä niin kuin, maakaasua nestemäisenä monen vuoden aikana. Sama johtuu Kiinaan. Kiina on myöskin tehnyt tämmöisen sopimuksen Katarin kanssa. Kuinka paljon siellä kestää tätä Katarissa, se on eri kysymys tietenkin. No sitten jos katsotaan kivihiilen kuljetusta, tämä on vieläkin vaikeampi siihen suhteen, että se maailman kauppa on pieni, vain 10% maailman kivihiilen tuotannosta, taikka siis merikuljetus kaukoidässä on 20%. Tämä USAssa kivihiili tuodaan täältä lännestä niin kuin itään, ja niiden kustannukset ovat aika korkeita. Ne on 40% siitä kokonaishinnasta. Ja kuten mä sanoin, että mistä muuta kivihiiltä saadaan, millä lailla? No, mä näytin tämän kuorma-autokolonnan tuolta Mongoliasta Kiinaan. Tämä on yksi juttu. Ja sitten toinen että on paikkoja, missä tätä pystyy viemään niin kuin rautateitten avulla muihin maihin. Mutta joka tapauksessa tämä niin kuin keskittyy enemmän niin kuin näihin kotimaihin, missä sitä kivihiiltä, missä sitä louhitaan, sieltä myöskin käytetään. Ruskohiilen lämpöarvo on niin pieni, että se ei kannata kuljettaa pitkiä matkoja, koska siksi sitä syystä voimalaitokset ovat niin kuin lähellä niitä kaivoksia. Tämä näkyy esimerkiksi Kreikassa on juuri tällä lailla. No sitten mä haluan sanoa pari sanaa tästä ilmastonmuutoksesta, kun se liittyy näihin fossiilisten polttoaineisiin. Ja tässä on kuva tämän David Rutledgein kirjasta. Ja tässä, niin kuin tässä vaakasuoralla on miljardi tonnia hiiltä. Tämä niin kuin käsittää sekä maakaasun että öljyn ja kivihiilen. Ja tämän mukaan me ollaan niin kuin käytetty noin 500 tonnia kivihiiltä ja meillä on niin kuin 500 tonnia jäljellä. Vuonna 2017, jolloin hänen kirja ilmestyi 2019, data on 2017 asti, silloin tätä ilmakehässä oli niin kuin 400 osaa miljoonasta tätä hiilidioksidia, ja me oltiin käytetty 432 miljardia tonnia hiiltä. Nyt noin 7 vuotta myöhemmin, niin tämä hiilidioksimäärä on noussut 240 osaan miljoonasta tässä ilmakehässä, ja me ollaan käytetty 517 miljardia tonnia. Hänen mukaan, jos me käytetään 500 miljardia tonnia lisää, niin se lämpötila nousee niin kuin 0,22 astetta. No, nyt me ollaan niin kuin nähtävästi ylitetty niin kuin 1,5 astetta siitä määrästä, joka oli ennen tätä teollista vallankumousta. Mutta jos tämä niin kuin nousee vaan niin kuin, näin vähän enemmän, niin mä en usko, että tämä uhka on niin suuri kuin mitä lehdistö varsinkin niin kuin, meitä varoittaa. Ja me tiedetään, että ne IPCC:n raportit, ne tekninen osa niistä ei ole yhtään niin hälyttävä kuin se tiivistelmä, jotka poliittiset intressit niin kuin, kirjoittavat. Ja sitten lehdistöt kirjoittaa otsikoita, mikä on vielä niin kuin vaikeampia ja uhkaavampia. Että tämmöinen on juttu. Ja sitten toinen juttu tässä on se, että kun mä niin kuin väitän, että me ollaan niin kuin, tässä romahdusvaiheessa tässä teollisessa vallankumouksessa, niin silloin tulevaisuudessa me käytetään vähemmän tätä kivihiiltä ja muita polttoaineita. Ja tästä syystä mä luulen, että tämä pitkittyy tämä aika ja kuinka kauan nämä kestää. Ja siinä ajassa osa tästä kivihiilestä sitoutuu tähän kasvillisuuteen, joka niin kuin, kukoistaa silloin, kun on enemmän tätä hiilidioksidia
ilmassa. Että näin tämä uhka ehkä torjutaan ja mä en oikein voi muuta sen sanoa, että mä en näe sitä niin suurena uhkana kuin mitä lehdistö kirjoittaa. No loppusanat tähän on, mä nyt sanon sama juttu, mitä aikaisemmin, että me ollaan ylittämässä nämä huipputuotannot kaikkien näiden fossiilisten polttoaineiden suhteen. Ja öljyn huipputuotanto oli jo 6,5 vuotta sitten, ja sen jälkeen me olemme nyt kuluttanut 190 miljardia tynnyriä öljyä, joka on suurempi kuin todellinen Saudi-Arabian varanto. Ja Kiina kuluttaa 56% maailman kivihiilituotannosta, se louhii 51%, ja se on nyt, kuten nähty, suurin kivihiilen tuontimaa. Ja maailman huipputuotanto tapahtuu vuonna 2026 kivihiilen suhteen. Maakaasun huipputuotanto on ennustettu vuodeksi 2045, mutta ihmiskunta yrittää korvata öljyn ja kivihiilen alijäämän maakuulle, joten sen tuotannon huippu siirtyy aikaisemmaksi, ehkä vuoteen 2035. Ja kuten sanoin, tämä IPC olettaa, että fossiilisia polttoaineita on paljon enemmän kuin mitä siitä tullaan saamaan tältä maaperästä. Ja tästä syystä tämä ilmastonmuutoksen uhka on pienempi kuin ne sanovat. Ja niillä on semmoisia siis kaikkein radikaalimpia skenaarioita, joissa ne olettaa, että tätä hiiltä fossiilista polttoaineista saadaan niin kuin 4 kertaa enemmän, mitä kaikki nämä muut tutkimukset osoittaa. No, loppusanoiksi mä sanoin, että olen sanonut että aikaisemmin, että tämä teknologinen yhteiskunta tulee romahtumaan, ja se on nyt jo romahdusvaiheessa, ja se johtuu siitä, että koko systeemi rakentui näiden fossiilisten polttoaineiden kautta, ja kun niitä ei ole, niin se tulee yksinkertaistumaan tämä teollinen yhteiskunta. Tässä on kyllä muitakin uhkia, joita muut ihmiset ovat käsitelleet, ja tuon vaan tämän energian näkökannan tähän yhtälöön mukaan, mutta jos ajattelee tätä, että mitä muuta tässä on tapahtumassa, no ensiksi tämä ilmastonmuutosuhka, josta lehdistä näkyy joka päivä, ja sitten on tämä maahanmuutto, varsinkin Eurooppaan, joka on tehnyt hyvin vaikean tilanteen siellä, ja jotkut tutkijat jopa ennustavat, että siellä syntyy tämmöisiä, mitä sanotaan, likaisia sisällissotia, eli tulee kaupunkia, ja nyt jo näkyy kaupungin osia, jossa ei ole muille mitään menoa muuta kuin niille maahanmuuttajille, jotka ovat asettuneet näille alueille. Ja sitten on tämä finanssimaailma, on hyvin hauras, ja historia osoittaa, että aina kun finanssiosa tästä kansan tuotannosta nousee niin korkealle, kun se nyt tapahtuu useissa maissa, niin silloin aina tulee vaikeuksia ja se maailma menettää sen johtoasemansa. Ja mitäs muuta täällä on? No, tämä kaikki johtuu tämän väkiluvun noususta, että tässä ennustetaan, YK ennustaa, että se nousee jonnekin 10 miljardiin, mutta mun mielestä se ei tule tapahtumaan, koska tässä tulee nälänhätä, joka kattaa koko maailman ennen pitkää. No tämmöinen murheellinen näkymä mulla on tästä maailmasta tulevaisuudesta, ja mä toivon, että mä en ole masentanut teitä liikaa, ja olen iloinen, jos olette pystyneet seuraamaan tähän asti, ja kiitän teitä tästä, ja toivon teille parasta mahdollista tulevaisuutta, ja ne, jotka ovat varautuneet siihen, niin silloin ne tulevat pärjäämään paremmin kuin muut. Kiitos.